No niin, hyvää päivää mun katsojat ja katselijat. Että tällä kertaa mä ajattelin esitellä teille vähän verbaalista kaahausta. Eli verbaalinen kaahaus on käytännössä sitä, että sä yrität kaahata mahdollisimman nopeasti ne asiat läpi, mitä sä oot ollut niin kuin tavallaan ajatellut, että sä selität näille ihmisille. Eli lähdetään liikkeelle siitä, että Jumala kertoi mulle verbaalisesta kaahauksesta. Se tapahtui silleen, että mä yhtäkkiä pysähdyttiin semmoiseen risteykseen. Ja sitten Jumala oli siinä pelkääjän paikalla ja sanoi meikalle silleen, että odota vähän, niin odota vähän, että nuo valot vaihtuu. Mä olin siitä sitten, ei meillä ole aikaa odottaa, että ne vaihtuu. Nyt mennään ja sitten painon sitä kasvupohjaa. Ja sitten sen jälkeen lähdin siitä suoraan tietä sitten kahamaan. Jumala oli sitten siinä vaiheessa jo ihan vitu peloissa ja luki sitä karttaa siinä. Ja oli siinä, että tosta käännyt vasemmalle. Sanoin silleen, että eri oikein ja sitten käänsi oikealle siitä. Ja sitten sen jälkeen Jumala sanoi silleen, että ota nyt hetki. Ja sitten painon siitä jarrua ja sitten pysähtyi heti siihen. Sitten käännyin sitä Jumalan puoleen ja kysyin siitä, että no mitä? Ja sitten Jumala oli silleen, ei kun rukous, pitää rukoilla, rukoustauko. Ja sitten oli siellä, no voi vittu, taasko sitä pitää rukoilla. Ja sitten käveltiin siitä sitten otettiin siitä sitten auton ovet auki ja sitten sen jälkeen astuttiin sitä rauhallisesti sitten pihalle sitä autosta ja oltiin siinä moottorities kulmilla siinä ja sitten vedettiin sitten tantereelle siitä polvilta ja rukoiltiin sitten siinä mekkaan päin sitten. Sitten Jumala oli sitten siinä silleen, että tuo auto tuolta, ja sitten mä nostin siitä kytiin, ja sitten painon kaasua lähin perään. No, sitten Jumala sanoi silleen, se on joku vääräuskonen, ota kiinni, paine kaasua kovempaa. Ja sitten mä oon siitä painon kaasua, ja sitten lähdettiin sitten kohti sitä vääräuskoista siitä, ja sitten vaihdettiin vaihteita siinä, ja sitten oltiin jossain vaiheessa kovimmalla vaihteella, ja hirveät väännöt oli sitten siinä, ja nopeutta oli jotain 200 kilometriä. Edessä oleva vääräuskonen laittoi turvat päälle, pakoputkista tuli liekkejä ja sitten siinä vaiheessa painoi kaasua vielä kovempaa. Kohta vauhtia oli 300 kilometriä tunnissa ja sitten siinä vaiheessa tämän vääräuskosen joku rengas lipes silleen. Sitten sieltä kurvasi semmoinen kova moottoripyörä siitä ohi jotain 500 kilometriä tunnissa. Sitten mä katoin, sieltä kauempaa sieltä takana, siis lähestyy joku. Mä katsoin, että mikä toi on. Ja sitten kysyin Jumala silleen, se on polkupyörä. Ja sitten sit mä kysyn sieltä, polkupyörä 500 kilometriä tunnissa, mitä on mahdollista? Ja sitten Jumala oli se, on se mahdollista, kato nyt siellä. Ja sitten siitä meni semmoinen olympiavoittaja sitten ohi siitä 600 kilometriä tunnissa sitten meni semmoinen olympiavoittaja sitten ohi siitä moottoripyörästä. Ja sitten se meidän edessä oleva auto, jonka pyörä oli siitä lipsahtanut, veti semmoisen vitullisen voltin, räjähti siihen, ajoi sitten, väisti sitä ja sanoi, että vitu vääräuskonen, pala helvetissä. Siellä sitten pala. Mutta joka tapauksessa sitten Jumala sanoi, että rukoustaako? Ja sitten piti taas pysäyttää siitä 500 kilometriä tunti vauhtia ja siitä jarrut pohjaa ja airbagit sitten pamahti siitä, mutta Jumala sanoi, Jumalalle ei käynyt mitään, multa meni leukaluu paskaksi ja nenäkin murtu. No, sitten oli verta kaikkialla ja sitten avasi oven sitten siitä ja Jumala sitten sanoi siinä, että no niin, rukoillaan nyt sitten. No verta roiskuu joka paikkaan ja sitten Jumala sitten siinä on 3 kertaa ehditti kumartaa ja sitten Jumala sanoi, että auto tulee taas tuolta ja sitten hypättiin taas kyytiin ja sitten lähdettiin taas perään ja sitten Jumala sanoi, että taas vääräuskonen, kovempaa. Ja sitten Jumala sanoi, laita konekiväärit vielä päälle ja sitten mä rupesin tulittaa sitä vääräuskosta siinä ja sitten auto räjähti siinä ja veti semmoisen voltin ja sitten joutui helvettiin ja silleen. Ja sitten Jumala sanoi, helvetin hyvää duunia, mennään vielä kovempaa, otetaan se pyöräilijä kiinni. Ja sitten yritettiin saada sitä kiinni. Oli joku 550 kilometriä tunti vauhtia, se meni jotain 800 kilometriä tunnissa. Siellä pyöräilijä lihakset oli varmaan melkein räjähtämässä siinä vaiheessa, mutta sitten
Sitten melkein saatiin se tosiaan kiinni, mutta sitten siinä vaiheessa kävi silleen, että joku tommonen poliisihenkilö niin yritti saada mua ulos siitä niin kuin kolaroituneesta autosta, ja sitten se yritti saada mua tavallaan takaisin tajuihinsa. Se otti mut siihen asfaltille, ja sitten se veti mut kauemmas siitä palavasta autosta. Ja sitten kun se rupesi mut mä muistan, se rupesi kysyä mut jotain kysymyksiä, niin sitten mä vaan niinku selitin sille just silleen, että Jumala käski, oli joku 500 kilometriä siinä tuntivauhtia, rukoiltiin siinä hetkellä, nenä murtui ja sitten leukakin murtui, ja oli sellainen pyöräilijä, 600 kilometriä tunnissa meni siinä ja silleen, ja poliisi on silleen, mä en ihan usko, että sä puhut ihan totta nyt, että liioittelet sä vähän tai jotain, ja sitten mä olisin, ei takula ole tälleen, sitten poliisi on, mun kyllä pitää nyt puhalluttaa sut, että sä oot ihan humalassa tai jotain. Sitten en oo humalassa, ja sitten se puhalluttaa sitten sen, ja sitten se alkomittari, niin se vaan niinku räjähtää siihen käytännössä se alkomittari, ja sitten se poliisi on sitten siinä siellä, että joo, ei oo vissiin humalassa, Mitä sulle oikein käynyt, että sä oot käytännössä niin kuin oot saanut niin kuin tavallaan kolaroitua itsestä tommosessa 2 kilometrin tuntivauhdissa moottoritiellä. Ja sitten Jumala sano silleen, kun tänään lähdettiin liikkeelle, että tähdätään siihen 500 kilometriä tunnissa, niin mä sitten vaan ajoin sitä vauhtia, en mä nyt silleen tiennyt, kyllähän tästä autosta lähtee, sitten sillä on joku Ferrari siinä. Ajanut 2 kilometriä tuntivauhdissa, ja sitten joku poliisi on äkännyt, että hetkinen, että mitä vittua toi äijä tekee. Ja sitten en mä tiedä, mutta se Jumala sanoi, ja niin mä tehtiin sitten. Mä voinko näyttää, sitten siellä on semmoinen GoPro siinä Ferrarin kojelaadassa kiinni. Voinko näyttää, ja sitten se ottaa se video sieltä. Siellä näkyy siellä GoPro-videolla kaikki se, että miten se otti se konekivääri, tulitti sen edessä oleva auto, näkyy se pyöräilijä, ja menee 600 kilometriä tunnissa siitä, joku olympiavoittaja siitä ohi, ja on se joku 500 kilometrin tuntivahdilla menevä moottoripyöräilijä. Poliisi on silleen, että no, nykyään on kaikki tommosia, on kaikki editointiohjelmat ja muuta, niin eihän tommoista materiaalia nyt voi uskoa. Eihän tota nyt ole oikeasti tapahtunut. Eiköhän mä päästä sut nyt tästä vaan kotiin. Eiköhän me tehdä nyt silleen, että me soitetaan tommoselle kuljetusfirmalle tai tommoselle, niin ne voi käydä viemässä tuon Ferrari sitä kotiin, ja sä voit mennä vaikka nukkumaan sitten. Sä vaikutat siltä, että sä oot ihan järjissäs. Silleen sit taputtaa sitä äijää vähän selkää. Ja sitten nousee sitä poliisiauton kyytiin, ja sitten ne vie se jäävän kotiin, ja Ferrari laitetaan sitten siihen taas siihen pihalle. Sitten siinä vaiheessa seuraavan päivän, kun se jäävä sille niin kuin herää, niin Jumala on niin kuin tavallaan niin kuin, Jumala on siellä sen niin kuin jäävän niin kuin talon niin kuin tavallaan nurkassa, ja sitten poliisit on siinä vaiheessa lähtenyt menee, niin Jumala on siellä sen jäävän talon niin kuin nurkassa ollut venaamassa, että se niin kuin heräisi. Se on silleen, Jumala heti silleen, että hei, lähdetäänkö taas kahalle, jotain 500, otetaan tavoite joku 1000 kilometriä tunnissa, lähdetään 1000 kilometriä tunnissa, ei mennä sinne moottoritielle nyt tällä kertaa, ajetaan kaupungissa 1000 kilometriä tunnissa, kova käännös tosta, ja sitten sen jälkeen tosta, aika tiukka käännös tosta, ja sitten sen jälkeen tosta sillalta yli, ja sitten sen jälkeen tosta sillalta ali. Ja sitten sit se jääpä silleen,
kuulostaa hyvältä, mennään. Ja sitten sen jälkeen se nousee taas sen Ferrarin jumalan kanssa ja sama kaava toistuu. Ja siis poliisit on tienannut ihan vitusti niin kuin palkkatuloja sen ton niin kuin yhden jäbän avulla, joka tekee aina tommosia tietynlaisia tunteja. Eihän sitä voi tietenkään niin kuin tavallaan, eihän sillä voi tietenkään niin kuin tavallaan antaa mitään sakkoja, mutta se on aina outoa, kun se GoProssa näkyy, että on tapahtunut ihan jotain muuta kuin mitä oikeasti tapahtunut. Se oli aika vitullista. Mutta joka tapauksessa tässä oli tämmöistä verbaalista kaahaamista. Toivottavasti nautitte tästä.